Näin on Mansen mörinät jo vauhdikkaasti lähtenyt käyntiin täällä Real Machinerin tuliterällä toimipisteellä Lempäälässä. Ollaan Vianorin osastolla ja haastattelussa on Hannu Hakala. Ootteko hei ensimmäistä kertaa Mansen mörinoilla mukana? Olen ollut, viime vuonna en ollut, mutta muuten olen ollut 10 vuotta kun olen ollut Vianorilla, niin aina mukana. Eli tapahtuma on hyvinkin tuttu. Kyllä. No miltä tämä ensimmäinen päivä on sun mielestä nyt vaikuttanut? No, tämähän on loistava, kun on tämä ilma suosii ja väkeä tuntuu tulevan. Ja kun täällä on paljon näitä näyttelijäasettajia, niin tämä houkuttelee kyllä ihmisiä varmasti paljon tänne. Olen huomannut saman, että on jo heti aamusta asti ollut kunnon vilinä päällä. Hei, kerro vähän, että mitä teillä on täällä osastolla esillä? No meitillähän on täällä nämä raskaat renkaat näytillä. Sanotaan nyt, että tuolta reunasta kun lähdetään, niin siellä on niin kuin traktorin ja näihin tieliikenneraktoreihin ja kaikkiin, niin kun niitä on näillä yrittäjillä paljon. Sitten tässä on noin kuorma-autorenkaat ja sitten on vielä tuolla maasturirengas, tämä uusi Rotiva, mikä meillä on ollut muutaman vuoden myynnissä. Ja sitten on ihan täällä vielä niin maansitorenkaat sitten vielä, mutta vaan pieni osa, että näitähän on paljon vielä, mutta ei tänne enempää sitten ole kumminkaan tuotu, mutta aika kattava, että tästä nyt näkee mitä meillä on. Ja sitten meillä on esitteitä paljon, mitä annetaan ja sitten tehdään ihan tarjouksia. Sitten jos asiakas haluaa, niin tehdään tarjous. Meillä on sitä varten sitten tässä auto, minkä päästään tekemään. Joo, koko tuotevalikoima ei varmastikaan mahtuisikaan tänne esille. Eli teette sitten mahdollisesti hyviä messutarjouksia. Ilman muuta meillä on ihan tarjoukset näistä tuotteista kaikista, että saa varmaan hyvän kaupan nyt kun täällä tekee. Eli nyt kannattaa siis käyttää tilaisuus hyödyksi. Hei, kiitoksia paljon haastattelusta Hannu Hakala ja toivotan oikein loistavaa päivän jatkoa. Kiitos.